Ah, shit. Here we go again. No niin, tölyselle ihmiselle ja tervetuloa uuden videon pari, jossa jutellaan taas asioista ja meikä pelaa tässä samalla Infamous Second Son peliä, joka mun on tosi hyvä peli näin by the way. Mulla ei ole motivaatio editoida videoita, vaan siis kuvannut videoita kyllä joo, mutta siis niinku motivaatio niitä kasa editoimiseen niin ei ole oikein ollut. Et kuvat on tullut, mutta sitten kun pitäisi alkaa pistää video kasaan, niin ei vaan jaksa. Ja on tullut katsottua sarjaa, on tullut katsottua muun muassa elokuvia niin kuin. On tullut katsottua muun muassa Masters of the Universe-sarja, The Revelations, mitä esimerkiksi tuli katsottua, että se toinen poski tuli katsottua, ja siis se Revelations eka kausi, se oli tosi hyvä. Itse tikkasin siitä, niin Revelations tykkäsin paljon, niin kuina. Tietenkin jopa silloin, kun se sai niin paskaa niskaa, niin kuin se kapuolella, niin kuin ekat viisi osaa, niin kuin sai, niin kuin, sai paskaa niskaa, niin kuina. Niin tykkäsin siitä ja silloin sitten muun muassa että Kun se loppui todella mielenkiintoisen ja kutkuttavaa tuohon cliffhangeriin se loppui. Sitten on tullut pelattua myöskin, erinäisiä pelejä on tullut pelattua. Mä esimerkiksi tässä mä oon ollut tässä esimerkiksi tuo Pestle Now mulla on ollut ja sitä tuu pelattua jonkun pelejä jonkun verran. Eli PS3 pelejä tuu pelattua. Switchillä esimerkiksi tuu pelattua muun muassa Brilliant Diamond, ja sitten se tuu hommattua. On tuu tehtyä kaikenlaista muutakin, joo joo. Ei motivaatio editoitiin yhdellä henkilöllä kommenteissa, kun se kysyi tyyppi, että onko mä kuollut, niin en oo kuollut. Tää loppuvuosi saattaa siis mennä vähäisimmässä videossa, saattaa mennä yli tasolla ainakin pari videoa, tämän videon lisäksi, kaksi videoa tämän videon lisäksi kuin tänä vuonna vielä niin kuina.
otetaan niinku tota 9 editointi motivaatio. Niinku motivaatio taas niinku tota noin niin, mutta nyt niinku mä tällä hetkellä tota noin niinku tota joku verran sitten kuvaa tota noin nyt toi niin kammoksutta toi edit niinku tota minkäänlainen niinku editoitin niinku tota noin niin tällä hetkellä. Mutta joo, tää video oli tota noin nyt sitten tässä näin, eli tota noin niin toi. Jos tykkäsitte videosta, niin tota noin, niin tykätkää. Ja sitten tottia näitä kanavat, jotka krautosta alta ja minä olen koko tiivit sitten ensi videon merkeissä, että se olisi siihen asti. Morjens!